Morjesta. Kaoleri tästä taas, terve. Tänään me... Mitä vittua? Hyvää päivää. Valitettavasti Cold Air on tänään, sanoisin, että estynyt. Joten olen hoitamassa nyt hänen puolestaan tätä kyseistä niin testiä. Mutta tuota noin. Kyseessähän siis on tällainen, mistä olin kuullut puhuttavan, kun koetin keksiä itse sitä eliksiiriäni. Elikkä siis Bluid. Väriltään saman väristä kuin se aineeni. Niin ajattelin kokeilla näin höyryttelyn muodossa tätä, että miltä tämä maistuu. Tässä on siis tosiaan Mad Murdockin kehittelemää nestettä, joka on tosiaan Bluid nimeltään. Tätä voisi laimentaa 50-50, eli puolet tätä ja puolet pohjaa, ja silti makua riittäisi. Tätähän siis saa pelkästään 20 milligrammaisena, että sitten pitäisi puolittaa, jos haluaa 10 milligrammaista, mutta maku todennäköisesti pysyisi silti yhtä voimakkaana. Mutta tuota. Niin. Se on vähän sääli nykyään, kun mietitään, että käytetään yhä vähemmän nikotiinia, koska laitteet on kehittynyt niin paljon, niin käyttääkö kukaan missään supiklierossa 10 milligrammaa? Jos käyttää, niin onnea hänelle. Mutta niin, olen tosiaan sitten laimentanut tämän 2,5 milligrammaan. Että katsotaan, onko sitä makua vielä ja millaiselle se maistuu ja tuoksuu. Anis tulee ensimmäisenä. Kyseessähän on siis ensimmäisiä anisnesteitä, jotka niin iskivät yleisöön. Aniksinen kyllä. Sitten jotain hedelmäistä. Onko ananas tai päärynä? Jokin sellainen raikas, kirpeä. Mutta, pitemmittä puhetta, otetaan siitä testi-imaisut. Tässä aistikissa on 4 volttia ja Tridentissa on 1-ohminen mikrokoili pumpulilla. Maistetaan. Kyllä vain. Sanoisin, että this is quite fresh enough. Tuota. Sisään vedettäessä tulee sellainen, olisiko jopa trooppisia hedelmiä. Mutta ulos päästäessä anis tulee nostamaan päätään taas esiin. Kyllä vain. Tällainen hedelmäinen sisään hengittäessä ja enemmän aniksinen sitten ulos puhallettaessa. Että. Tätä olisi kyllä mainiota saada vähemmällä nikotiinilla. Että onhan sitten olemassa gutteria, joka saa sitten, joka periaatteessa pitäisi olla sama asia kuin fluidi, mutta ilman nikotiinia. Niin. Että sillä periaatteessa pitäisi saada sitten leikattua niin, ettei maku kärsisi yhtään. Mutta. Silti näkisin, että kun kehitys on mennyt eteenpäin, niin tämänkin kehitys pitäisi mennä nyt eteenpäin. Että tätä saisi niin kuin tämä sukupolvi käyttää, joka käyttää supikliiroja ja korkeampia tehoja. Että niin, ei mikään uusi juttu, mutta vanha tuttavuus. Joten antaisin tälle vaikka arvosanaksi. Jos ei oteta huomioon sitä, että se nikotiinimäärä on mitä on. Niin. 9 miinus vai 8,5. Sanoisin 8,5. Elikkä joo. Se oli tosiaan semmoinen ja tainnut tästä lähteä jatkamaan tutkimuksiani ja toivotan kaikille Cold Airin katsojille oikein hyvää Halloweenia.
näkylään taas sitten, kun Kolderi saadaan kameraan näkemisiin.